Kyllä se Pässiä on käynyt näykkäseen. Mä menen nyt eka nautaklinikalle ensi kuussa. Milloin? Puolen välin jälkeen. Okei. Minne sä menet? Jonnekin sinne Someron lähelle. Siellä on nautaklinikka. Joo. Okei. No hyvä. Kerrat kuulumiset, että miten... Niin mä en tiedä. Ne on jotain ihan vasikoita, millä ne tekee. Joo, varo, jos kes. Niin me lähdetään. Kiitoksia tästä. Kiitos raatiolasta. Hyvää työmatkaa. Kiitos. Ensi viikolla. Torstaina hakuun. En mä pääse, kun mä ottaa. Huomenna. En mä niin. No niin, että joo. No niin. Siellä menee. Ei seuraavalla viikolla. Moikka! Se irtoo. Innostu. Joo, se irtoo nyt paljon paremmin. No niin. Oho. Tää on niinku porsien puoli. Nyt näkee kuinka pitkällä ne pystyy. Joo. Noista ja sit taas outfit menee lähelle. Joo. Sitten mitä mä teen ton penoltaan? Pitääkö se kai nyt yrittää niin tolla? Ei se kyllä totakaan pelannut yhtään tai toista kettua. Mut kyllä mä tekisin sitä. Säikä siis oikeesti. Niin. Sä voit tehdä sitä ilmaisesti, että sit jos sä saat jonkun lammasaukauksen ulkopuolellekin, siis sun ei tarvitse mennä paimentaa. Menet sinne ja pidät sen mitään. Täällä oli liikaa opetettu, että pidät sitä hinnassa